No niin, nyt alkaa olla valmista. Se on reilun tunnin toi pussi olla tossa. Se on kypsää kamaa. Otetaan se siitä pois ja lähdetään mökkiin syömään sitä. No niin, nyt se on täällä valmiina tämä kiuasmakkara. Ja kypsää on. Hyvin se on kypsynyt siellä. Otetaan vähän tuosta ketsuppia. Ja sinappia tietysti. Noin. Sitten vaan maistelemaan, että miltä toi Tapolan savulenkki maistuu. Tämmönen video.